Miten sä oot niinku päätynyt yleensä tämmöiselle heppamoguliksi ja niinku noin hurmaantunut näihin polleihin? No ehkä se on niin kuin täälläkin pörrää koko ajan näitä kaiken maailman kärpäsiä, niin se on se hevoskärpäsen purema, kun se iskee pikkupoikana ja pääsee joskus sitten lähelle tuommoista uskomatonta luonnonkappaletta, niin se oli sitten siinä. Eli mä olin varmaan 8-vuotias, kun mä innostuin hevosista ja sillä tiellä ollaan, enkä ole ajatellut lopettaa ennen kuin en itse pääse hevosen selkään. No sä oot Kosse-hevosen tuonut tänne Pihlajisto Snäkin avajaisiin. Kerrotko vähän miksi ja miten se sujui? No Kosse on sillä tavalla, että se on mun tallituttu jo tosi pitkältä ajalta ja sanotaan näin, että hevosystävä. Kosse on 20-vuotias, joka on hevoselle kova ikä ja hän kilpailee edelleen. Ja mikä hienointa, että Kosse on kuuluisan Matadorin, eli Kiira Zyrklundin parhaimman ratsun poika. Eli Kiira oli Matadorilla aikoinaan, jota minä itse hoisin, niin muun muassa olympialaisissa finaalissa ja MM-hopeella ja voitti maailmancupin finaalin. Eli tämmöinen oikein laatulihaa, voisi sanoa. No sä oot todella tämmöinen monitoimimies, niin kerrotko vähän mitä sun syksyn suunnitelmiin kuuluu? No syksy on aika pitkälle hevostelua, että mulla aukesi hevostalli tuossa nyt elokuun alussa Helsingissä Ruskeasuolla ja 15 hevosen valmennustalli ja sitä sitten lähden pyörittämään ja valmentamaan ja olen itse maajoukkueen valmentaja kouluratsastuksessa, eli aika pitkälle hevostellessa valmentaessa ja vähän jotain PR-hommia sitten siinä sivussa. No Snäkin tunnettu mainoslogan on poliisi on ystävä ja sinäkin olet tänään pukeutunut poliisiasuun, jotenka haluaisitko kertoa, että miten hyvä ystävä poliisi sinulle hevosmiehenä on? No tietenkin ratsupoliisit on naapuritallista ja hauskoja tyyppejä ja paljon tunnen poliiseja ja kyllä ne on mun mielestä todella letkeitä tyyppejä, että pitää ihan hyvä asian puolesta huolta, eli järjestyksestä, että kiva joskus heittää tämmöiseen rooliin itsensäkin mukaan, että ihan hauskaa ja mikä tässä on, Snäki on kiva, että Snäki tulee takaisin laajennettuna. Täällä on paljon kaunottaria, muun muassa missejä ja muita, niin jos antaisit vielä tämmöisen käytännön neuvon meille kaikille blondeille. Jos pitäisi lähteä suojalkapallootteluun, kummat kannattaa pukea jalkaan? Piikkikorkoiset avokkaat vai ratsastussaappaat? No ehdottomasti ne piikkikorkoiset avokkaat. Ensinnäkin näyttää hyvältä, kun tulee paikalle, mestoille. Ja se kun menee sinne suohon rämpimään, ne jää kuitenkin jalasta, eli ne jää siihen ensimmäiseen askeleeseen ja sitten varmaan niillä paljaajaloin pärjää parhaiten, että tämmöiset ratsastussaappaat on todella kömpelöt, ne sopii vaan hevosen selkään. Kiitos.